Hienoja autoja vai? Ei taida sinulla olla autoa ja pitkä matka käveltävänä. Hyvä mies. Ota siitä vaan. Kaksi 13.40. Ottaako päähän huono liksa? Tuntuuko siltä, että kaikilla muilla on enemmän rahaa, vaikka kuinka tekisi ylitöitä? Älä sure. Älä murehdi. Ota siitä vaan. Joo. Onko bensa liian kallista? Ja omat rahat vähissä? Tekisi mieli jättää maksamatta vai? Älä maksa. Ota siitä vaan. Tekeekö mielesi lasta? Iskikö vauvakuume? Eikä ole omaa miestä. Älä arkaile, ota siitä vaan. Ota. Saksalainen. Alkaako taas olla ahdasta? Lisää tilaa pitäisi saada, vai? Ja Puolaa niin tekisi mielesi. Älä ujostele, Helmut. Ota siitä vaan.